No niin, autosikoo siihen keskellä on nyt soitin kuitenkin niin laitettu auto. Mutta sitten jos vaihtaa auto, niin tämä kyllä lähtee mukka. Ja tämmönen pioneri soiti. Nyt sitä nyt tullaan YouTubeen kautta tätä Royalty Free musiikkia, niin Royalty Copyright vappata musiikki. Perkele. Mikä tuo mun? Eli nyt kun se on Bluetooth-soitin, niin se automaattisesti yhdistää ne tuohon Bluetoothiin sen ja pystyy Spotifyta kuuntelemaan. Mitä tahansa ääni lähettää nyt puhelimen kautta kuunnellaan. Puhelut pystyy tätä kautta ottamaan vastaan. Tämä on pieni 122 euroa. Tämä on aika edullinen soitin. Ja sittenhän tällä tämä oma appi. Tämä oma appi on tässä ja tätä kautta pystyy sitten vaikka teemeen tästä pystyy vaihtelemaan niin erilaisia teemoja, eli se vaihtaa noita värejä. Tämähän oli siinä edellisessäkin oli. Oliko se tuo screeni nyt? Dimmer. Ei. Tuosta se vaihtaa näköjään. Se vaihtaa nuo värit tuosta yllältä. Ja tuo toinen oli sitten temeistäkö se vaihtaa sitten katsottomasti. Sitten vaihtuu nuo alavärit tästä teemasta. Se on semmonen. Ja. USBhan siihen pystyy tikuun kautta, mutta kukaan nyt nykyaikana ennen tikuun kautta kuuntellut, että eiköhän tuo YouTube ja sitten Spotify oo. Spotify oo sitten niin mitä mainoksen paskoja teillä nyt tulee? Wunderbar. Siinähän pystyy vaikka jynkkyä kahtamaan kuin aie. Semmonen. Soitin siihen nyt tullut hankittua, että minusta tuo on hyvä, että tähän saa tämän puhelimen kiinni, niin siinä on hyvä teline valaaminen. Se tullut, se on tuossa soittimessa, se petää sitten tuolta tuon paneelin alta, niin suohan tuo teline tuohon ja se pysyy siinä. Semmonen. Transitissa ollaan ja Transitissa olkaa tähän. Miten hörähtääkö se? Joku on sanonut, että Transitti on siellä, kun minä sitä aaton vaan tätä paras talavi-aatokulma, niin paras Suomen olosuhteisiin, niin sitä en osaa kyllä sanoa vielä.
Siinähän tuo näkyy sitten, jos minä en vaihe tätä, niin tämä onko se. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunne.